Aina sitä napeista, älä sitä rullata. Ikkunat kiinni ja biisit kohdalle ja vakava ilme ja joko Tommi valmistuu? No niin, siellä ollaan kuumissaan. Jännitys painaa, hermot on kireellä. Ei muuta kuin lähdetäänkö jännittämään, pannaan mittarit käyntiin, siitä lähtee countdowni käyntiin. Kuuma hermo pettää ensiksi. Ei huumaanka. Ja sieltä lähtee ja vehkeet soimaan pilkulle oikeaan aikaan. Tommi Viitala yrittää siinä nyt tehdä yllätyshyökkäystä. Noiko se onnistuu? 0,6. Siinä on vielä eroa Tommi eduksi. Näin siinä kävi, että Tommi Viitala 2.12 tuommoisella 148,19. Kiitos, voi sammuttaa. Hienosti soitti alkuukin, mutta näin kävi, että Tommi Viitala otti ja räväytti kaikkien yllätykseksi tuommoiset luvut. Tämä on melko ihmeellistä hommaa, kun nykyään